Niin kuin tästä kuvasta näkyy, minulla ei Itiningin sivuilla ole muunlaista omaa kuvaa kuin tämä sinne automaattisesti tuleva piirros. Haluan sinne oman kuvani, koska oman kuvan näkyminen muille Itiningin käyttäjille on erittäin tärkeää silloin, kun haluan tulla löydetyksi. Ihmiset tietävät hieman minusta ja minun persoonastani. Silloin menen tässä Itinin Livein etusivuilla kohtaan Mokka ja valitsen siellä kohdan Omat kuvat ja lähden hakemaan, selaamaan kuvia ja etsimään sitä kuvaa, jonka tänne haluan saada selaa. Ja nyt menen tänne kansioon Koe, jossa minulla on nämä kuvat. Valitsen sieltä kuvan, jonka haluan tänne saada. Se tulee sieltä noin. Ja nyt voin valita, mitä tälle kuvalle tehdään. Ja voin kuvata sitä kuvaa tuossa, jos haluan, mutta ennen muuta asettaa sen oletuskuvaksi, joka tarkoittaa sitä, että se tulee kaikkien nähtäväksi. Valitsen sen kohdan, merkitsen lähetä. Nyt järjestelmä tallentaa ja tallensi sen onnistuneesti. Ja niin kuin näkyy nyt tuossa minun kuvani tai minun kuvaustekstieni vieressä on minun kuvani, jonka halusin tänne saada nähtäville. Eli nyt minulla on kuva, jonka kaikki voivat nähdä.